Ei seuraava, seuraava. Jeps. Se on ihan reunimaailmassa. Joo, ei oo. Ei oo reunimaailmassa. Päästään seuraavaan uusikin. Eli seuraava oikee ja sitten vasen. Viisi, kahdeksi. Ykästä, ykkä ja vasen. Sori, meni. Ota. Ei, meni edelleen. Jeps, mä pääsen tästä sitten. Mutta pitää mennä niinku kohti sitä. Joo, sitä. Sitten vasemmalle, sitten sieltä. Sitten lähdetään taas vasemmalle. Ei oikein, sitten vasemmalle. Sisempää. Mennään sitten suoraksi sen päästä. Kyllä vedetään. No ne on meidän vastustajia. No vedetään vaan siinä kiinni kun ajat. Otetaanko me vaan 29 ja 73 suosioon? No joo, mennään 73 läpi se 29 tässä on.